Näin on. Vantaan seutulalaiset huomaavat kevään siitä, kun Jussi Scottford potkaisee käyntiin moposkootterinsa. Mopoihin siirtynyt entinen harrikkamies tuunaa pieniä kaksipyöräisiä omaksi ilokseen 50-luvun henkeen. Anteeksi vaan, sä et näytä niin kuin herkältä mopomieheltä, vai enemmän pahiksi prätkäjätkältä? Ajat on muuttunut. Ajat on muuttunut? Ajat on muuttunut. Nykyään tässä oli ennen vanhaa, niin mopot oli tuommoisia 15 vuoden juttuja, nykyään kaikki elee mopolla. Mopoja nämä on kaikki, eikö niin? Joo. Täällä on sitten äänitorvea ja... Joo, ja sitten on tässä tämmöistä vähän aurinkolippaa ja sitten on lisäkromausta, valkosivurenkaat ja vähän leveämpi malli. Hieno. Sitten tässä on jos vanhasta 40-luvun englantilaisesta autosta, tää on löytynyt taas Rompettorilta tämmönen. Mä en tajunnut laittaa mitään nahkatakkia päälle, kun mä ajattelin, että skotterimiehet on tommosia herkkiä, pitää olla kaulaliinaa ja muita sellaista, mutta... No toi sopii hyvin ton punaisen kanssa, toi luukki. Okay. Tää luukki on taas paremmin ehkä tarkoitettu tälle mustalle. Oletko huomannut, että naiset kiinnittäisi sinun huomioon tästä? Olen huomannut. Okei. Ja sopii mulle oikein hyvin. Aina kun nainen tulee vastaan ja muut ääni, aina ne hymyilee. Eli mä vaan kaasutan ja sit se lähtee? Joo, varovasti vaan. Jessus. Näytäks mä nyt uskottavalta, mopo? Skootterimieheltä. Sopii sulle niinku just eikä melkein. Easy Rider! Mä tunnen olevan ihan alfa-uros. Siitä tunnistaa aidon skootterimiehet. Jos on aito skootterimies, se hymyilee. On nää vähän noita poikien juttuja, vaikka tytötkin ajelee vespoilla. Kunhan hymyilee. Niin. Seuraavaksi hymyilee vielä Petri Takala säätietojen edessä, paitsi että ei ehkä nyt niin kovasti tuon... siis ei hymyilytä ne säätiedot, mutta kuitenkin sen jälkeen sitten tuo tulosruutu. Entä näkemiin? Näkemiin.